Olen kouluterveydenhoitaja Kaisa Moilanen täällä Lappeenrannassa Kesämäen koulussa yläkoulujen puolella. Eli mulla on oppilaista 6.–9. luokkalaisiin. Ja minä tässä esityksessä puhunkin sitten 8-luokkalaisten kohdalla näistä Move-mittauksista ja sitten näistä tästä moniammatillisesta yhteistyöstä niin 8-luokkalaisten kohdalla. Minä puhun teille nyt siitä, että miten nämä Move-mittaukset näkyy tässä minun arkityössä kouluterveydenhoitajana. Ja tavoitteena on tietystikin se, että saadaan nämä Move-tulokset osaksi niitä meidän laajoja terveystarkastuksia, mitä tehdään sitten 8-luokkalaisille. Ja tavoitteena on sen kautta myöskin vaikuttaa myönteisesti oppilaan kokonaisvaltaiseen toimintakykyyn ja hyvinvointiin. On myöskin tavoitteena ohjata sitä oppilasta kehittämään sitä omaa toimintakykyä konkreettisesti, ihan antamalla semmoisia konkreettisia vinkkejä, mutta myöskin sitten ohjaamalla oppilas sitten näihin moniammatillisiin näihin minun tukitoimiin. Eli esimerkiksi koululiikunnan ohjaajalle tai sitten fysioterapiaopiskelijoille tämä meidän koululla on. Ja tämä Move on sitten, ne Move-tulokset on hyvä puheeksi ottamisen väline. Ja tietystikin aina tavoitteena on antaa sitä positiivista palautetta ja sitten niin kuin kiinnittää huomiota siinä, kun käydään läpi niitä tuloksia, että missä se oppilas on onnistunut hyvin. Mutta sitten myöskin käydä läpi, että missä sitten olisi sitä kehitettävää ja miten se oppilas se oman tilanteensa näkee. Ja tokihan näissä terveystarkastuksissa niin on terveydenhoitajana mulla muitakin mittareita, joita käytän sitten tämän oppilaan hyvinvoinnin selvittämiseksi ja kartoittamiseksi, mutta että tämä Move on kyllä myös yksi hyvä, just niin kuin sanoin, semmoinen puheeksi ottamisen väline ja sitten antaa myös hyvin tietoa siitä oppilaan toimintakyvystä siinä arjessa. No, kyselin sitten ennen tätä esitystäni ja kun valmistelin tätä niin kollegoilta sitten, että mitenkäs teillä tämä Move näkyy teidän arjessa. Ja aika paljon tuli samantyyppistä vastausta sieltä, että valitettavan vähän. Ja yksi haaste siinä on etenkin juuri se, että ei saada niitä lomakkeita palautumaan sitten sinne meidän kouluterveydenhuoltoon. Oli toki semmoisiakin kouluja, että missä ne lomakkeet palautuu jopa 100%, mutta että suurimmassa osassa kouluista se oli aika iso haaste. Ja minkä takia sitten tänä lukuvuonna tämä Move on näkynyt minun arjessa melko vähän, liittyy varmasti myös siihen, että itse aloitin tänä syksynä vasta tällä koululla kouluterveydenhoitajana, ja nämä Move-mittaukset tehtiin ohjeiden mukaisesti täällä koululla siinä elo-syyskuussa, mikä sitten tuli aika nopeasti siinä alkuhötäkässä, kun itsekin aloittelin tätä työtä, niin sitten en siinä tilanteessa sitten vielä sitten ollut mukana näitä mittauksia tekemässä. Ja sitten mitä tuo meidän rehtori Petri Huovilakin kertoo, että nämä väistötilat, että erityistilanne tänä syksynä, niin sen takia tämä Move on jäänyt vähän vähemmälle huomiolle. Mutta niin kuin tuossa jo kuultiin sitten tuossa meidän liikunnanopettaja Markus Iitiankin puheenvuorossa, että miten me ollaan sitten lähtemässä tätä kehittämään tätä tilannetta paremmaksi sitten ensi vuonna. No, sitten minä kerron tässä seuraavana, että minkälaisia ammattiryhmiä mulla on tässä moniammatillisessa yhteistyössä sen oppilaan hyvinvoinnin tukemiseksi. Eli tietenkin koululääkäri, kenen kanssa me toteutetaan nämä laajat terveystarkastukset. Sitten on koulufysioterapeutti Emilia, kuka kohta kertoo myöskin sitten lisää hänen toimenkuvastaan ja näistä fysioterapeuttiopiskelijoiden toimenkuvasta. Ja sitten me koululiikunnan ohjaajat, sitten Exoten fysioterapeutit, Exoten ravitsemusterapeutit ja sitten ammattikorkeakoulun tämän läbiin terveydenhoitajaopiskelijat sekä fysioterapeuttiopiskelijat. Ja seuraavissa dioissa minä käyn läpi, että miten tietty tämä ammattiryhmä näkyy tässä minun, että minkälaista yhteistyötä sitten minä teen käytännössä.
No tuossa jo totesinkin siitä, että koululääkärin kanssa me tehdään ne laajat terveystarkastukset yhdessä näille kasiluokkalaisille ja siinä vastaanotolle siihen kutsutaan nuoren lisäksi myöskin huoltaja tai huoltajat. Ja meillä on itse asiassa tosi hyvä tilanne, että on vain ihan pari tarkastusta tehty sillä tavalla, että vanhempi ei olisi ollut mukana. Joissain tarkastuksissa on ollut myös molemmat vanhemmat. Eli meidän koulussa nämä laajat terveystarkastukset siltä osin kyllä toteutuu tosi hyvin, että siihen saadaan sen nuoren lisäksi myös sitten se perhe mukaan. Koululääkäri on meidän koululla päivän joka toinen viikko ja niiden päivien aikana myös sitten tavataan näitä oppilaita ja vanhempia ja sitten tehdään näitä laajoja terveystarkastuksia. No, tavoitteena on, että se MOVE-tulokset otetaan puheeksi näissä lääkärin kanssa ja minun tänä syksynä tai viime syksynä ja nyt keväällä, niin lähinnä nämä MOVE-tulokset onkin ollaan otettu aina puheeksi vain näissä lääkärikäynneillä, milloin on sitten ollut myöskin se huoltaja siinä mukana. Koska se on myös hyvin tärkeää, että saa se perheen tilanne siihen, kun arvioidaan niitä tuloksia ja sitten se huoltajan tuki myös sitten niihin mahdollisiin tukitoimiin, mitä ollaan järjestämässä. No, haasteena tietysti, minkä jo toin tuossa esille aikaisemmin, on, että no, onko se lomake palautunut sinne tänne kouluterveydenhuoltoon, että jos se on, niin toki ne otetaan aina esille ja niistä keskustellaan, mutta että tänä vuonna se jäi nyt semmoiseen 15% meidän koulussa se lomakkeiden palautumisen määrä, eli se on aika pieni, mutta jatkossa se varmasti tulee olemaan niin kuin huomattavasti korkeampi. No, koululääkärin lisäksi sitten tärkeä yhteistyötaho mulla on tämä liikkuva koulutiimi, eli Lappeenrannassa toimii liikkuva koulutiimi, jonka muodostaa nämä 4 koululiikunnan ohjaajaa ja koulufysioterapeutti sitten yhdessä näiden fysioterapeuttiopiskelijoiden kanssa. Ja tämä liikkuva koulutiimi toteuttaa liikuntaneuvontaa tällä koululla, eli koulupäivän aikana. Oppilaan ei tarvitse lähteä minnekään sitä liikuntaneuvontaa hakemaan, vaan se tapahtuu täällä sitten koulupäivän yhteydessä. Tämän toiminnan tavoitteena on tukea nuoren yksilöllisiä voimavaroja siihen terveyteen ja liikkumiseen liittyvissä kysymyksissä. Esimerkkinä, miksi minä sinne aika monestikin niin ohjaan oppilaan, on se, että saisi apua harrastuksen löytymiseen, että voisi liikunnanohjaajan kanssa käydä läpi, että mikä voisi olla semmoinen liikunnallinen harrastus, mikä nuorta kiinnostaisi. Ja sitten toisaalta sitten, jos vaikka oppilaalla on paljon päänsärkyä, niin sitten ohjaan herkästi sinne fysioterapiaopiskelijoiden ohjaukseen ja tutkimukseen. Nuori voi hakeutua sinne liikkuvan koulutiimiin niin joko itse tai sitten vanhemmat voi ottaa sinne yhteyttä esimerkiksi Vilman kautta tai sitten minun tai koululääkäri ohjaamana. Ja tuosta puhuttiin aikaisemminkin just, että on tavoitteena, että näissä MOVE-testitilanteissa jatkossa sitten olisi pystyttäisiin ottaa koppia jo sitten näistä tämmöisistä, kenellä sitten mahdollisesti olisi tarvetta näille tukitoimille. No, miten tämä liikkuva koulutiimi näkyy just meidän koululla täällä Kesämäessä, ja nyt puhun tästä yläkoulun puolelta. Eli meillä on liikunnanohjaaja Anna täällä yläkoululla 2 päivää viikossa, ja Anna järjestää sellaista yleistä salivuoroa, avointa salivuoroa kaikille 6-9-luokkalaisille kerran viikossa tuolla meidän koulun tuolla kuntosalilla. Sen lisäksi Anna on järjestänyt myös semmoista välituntiliikuntaa ja meidän välitunneille on myöskin hankittu sitten erilaisia liikuntavälineitä, mitä sitten oppilaat voi käyttää välituntien aikana. Ja sitten tietysti yksi iso työtapa, mikä Annalla on nämä yksilölliset tapaamiset oppilaiden kanssa. Ja monesti ollaan sitten myös tehty sillä tavalla, että ollaan lähdetty siihen moniammatillisesti. Eli jos minä ohjaan Anna luokse oppilasta, niin sitten se ensimmäinen tapaaminen on sillä tavalla, että siinä on Anna ja minä ja sitten se oppilas. Eli siinä sitten sitä tilannetta kartoitetaan ja suunnitellaan ja jaetaan vähän sitä, että millä tavalla lähdetään toteuttamaan, että mikä on Annan osuus siinä ja mitä minun kanssa sitten tehdään. Ja toki Anna tekee sitten, mikä on älyttömän hyvä myöskin, on tuot liikkuu oppilaan kanssa. Että on mahdollista, että vaikka kerran viikossa käy jonkun tietyn oppilaan kanssa lenkillä tai kuntosalilla. No, sitten meillä on täällä kouluna fysioterapiaopiskelijat ja hyö on 3 päivänä viikossa meidän koululla. Ja Emilia voisikin kertoa tästä sitten vähän enemmän.
Joo, eli monesti on nyt tässä jo tullut mainittu, että Lappeenrannassa toimii koulufysioterapia. Ja meillä on sillä tavalla erityinen malli, että minä olen siis koordinaattorina siellä taustalla ja kehittämässä sitä toimintaa. Ja sitten meillä LABin opiskelijat on käytännön toteuttajina, eli toteutetaan harjoitteluna tämä koulukenttä. Ja meillä sitten on täällä Kesämäen alueella tällä hetkellä nyt 3 päivänä viikossa mahdollisuus päästä fysioterapeuttiopiskelijoiden vastaanotolle. Ja miten näihin moveihin sitten liitytään, niin taulujen mukaan niin ollaan mukana sitten noissa mittauksissa ja niin kuin tässä aikaisemmin oli jo puhetta niistä tulevaisuuden suunnitelmista ja syksyn suunnitelmista, niin tarkoitus on tosiaan olla nyt tiiviisti mukana niissä mittauksissa ja yhtenä tukitoimena sitten tarjota niille oppilaille, joilla on sitten heikommat tulokset, niin tukea. Mutta sitten myöskin ihan yksilöllisesti, ryhmämuotoisesti ja oppitunneille lisäksi. Et liikunnan tunneilla ollaan oltu myöskin mukana tukemassa. Se ehkä lyhyesti fysioterapiasta. Joo, kiitos Emilia. Sitten vielä kerron siitä, että minkälaista se moniammatillinen yhteistyö on Eksotessa. Eli mie tai koululääkäri voidaan tehdä lähete tarvittaessa ravitsemusterapiaan. Tai sitten voidaan ohjata myös tuonne Eksoten fysioterapiaan ja sinne ei tarvitse ollakaan lähetettä, vaan perhe voi varata sinne ajan ja sitten ne käynnit on maksuttomia alle 18-vuotiaille. Ja sitten toki tehdään myöskin lähetteitä laboratoriokokeisiin tarvittaessa. No, sitten minä haluaisin tuoda esille tällaisen oikein malliesimerkin siitä, että millä tavalla tämä moniammatillinen yhteistyö voi parhaimmillaan toimia ja mitä kaikkea siihen sitten sisältyy. Tämä esimerkki on itse asiassa tapahtunut ihan vasta tässä kevätlukukauden aikana, eli tämä prosessi on hyvinkin alussa, mutta halusin silti tämän esimerkin tässä tuoda teille sitten nähtäväksi. Eli tämä nuori on 8. luokalla, on 14-vuotias ja perusterve, jolla ei ole mitään säännöllisiä lääkityksiä. Pituuskasvu on päättynyt ja terveystarkastuksessa katsottiin sitä kasvua, niin suhteellinen painoprosentti oli noussut siitä viime vuotisesta jonkun verran ja nyt se oli mennyt yli 40%. Meillä on semmoinen ohje Eksotessa ja Etelä-Karjalassa, että silloin kun se suhteellinen painoprosentti menee yli 40, niin silloin tehdään niitä laboratoriokokeita. No sitten tällä nuorella taustalla on myöskin sellaisia ikäviä kommentteja, mitä on tullut myöskin tähän painoon liittyen. Ja tämä on sitten saanut aikaan sitä, että nuoresta on tullut vähän epävarma siihen omaan kehoon liittyen. Ja toi sitten, kun puhuin siinä aikaisemmin, että minulla on paljon niitä erilaisia mittareita käytössä, niin sitten myöskin siinä mielialakyselyssä, siinä PDI-kyselyssä, niin toi esille sitten sitä, että epävarmuus siihen omaan ulkonäköön on heikentynyt. No, tämä nuori harrastaa liikuntaa semmoisessa tanssiryhmässä 2 kertaa viikossa. Ja sen lisäksi sitten hänellä ei oikeastaan muuta liikuntaa sillä tavalla tuu tuon koululiikunnan lisäksi. Eli vaikka tässä nyt nähdään, että niin kuin nuorella on tämmöinen säännöllinen liikuntaharrastus 2 kertaa viikossa, mikä on tosi hyvä, mutta sitten jos sitä muuta liikuntaa ei tule siinä arjessa, niin sitten se jää kyllä hyvin paljon siitä suosituksesta, mikä on se, että pitäisi tulla tämän ikäiselle se 1,5 tuntia päivässä sitä liikuntaa. Mutta tämä on hyvä positiivinen voimavara tässä tilanteessa kuitenkin, että on jo tuollainen liikuntaharrastus olemassa. No sitten miten tämä toimintakyvyssä näkyy sitten, niin tämä nuori toi esille, että hänellä on ollut paljon semmoista väsymystä ja tuossa arjessa ja sitten semmoinen kestävyys arjessa on heikentynyt. Ja oikeastaan niin kuin sitten kun katsoo näitä MOVE-testin tuloksia, mitkä on hänelle tehty kokonaisuudessaan silloin viime syksynä, niin tukee tätä nuoren kokemusta, mikä siinä arjessa on tullut esille. Eli hän sai näistä kokonaispistemääräksi sitten 8. Ja etenkin juuri siinä kestävyys, siinä viivajuoksutestissä, niin oli sellaista, niin oli heikompaa tulosta. Mutta sitten oli taas osa tuloksista, esimerkiksi liikkuvuus, niin oli ihan siellä, sai sieltä täydet pisteet. Ja toki näitä asioita just sitten tämän oppilaan kanssa käytiin läpi, että mitkä oli ne
positiiviset tulokset siinä movessa ja mitkä olisit, mihin haluttaisiin kiinnittää huomioon. Ja meillä on täällä ainakin Etelä-Karjalassa semmoinen sääntö tai näihin tuloksiin liittyen, että silloin kun se kokonaispistemäärä jää alle 9, niin silloin nuori tulee sitten ohjata tuonne liikkuvan koulutiimin ohjaukseen, fysioterapeuttiopiskelijoille tai sitten liikunnanohjaajalle. No, miten tässä lähdettiin sitten vielä liikkeelle? Eli tuossa terveydenhoitajan tarkastuksessa keskusteltiin hyvin monipuolisesti tästä nuoren hyvinvoinnista ja terveystottumuksista, ja sitten nuori toi tosiaan esille tätä tyytymättömyyttä siihen jaksamiseen siinä arjessa ja sitten toivosi tukea siihen painonhallintaan, kun se painoasia oli ruvennut häntä vähän vaivaamaan. No, koululääkäri me saatiin sovittua sitten, kun tässä oli selkeä tämä oppilaalla tämä motivaatio näihin muutoksiin ja myöskin tämmöistä huolta vähän siitä oppilaan niin kuin jaksamisesta, niin saatiin se koululääkärin vastaanotto sovittua sitten heti siihen jo seuraavalle viikolle, mihin tuli sitten myös se huoltaja sitten paikalle. Ja siellä myös sitten sen koululääkärin ja sitten tämän nuoren ja tämän huoltajan kanssa käytiin läpi ja sovittiin yhteisesti näistä tästä moniammatillisesta yhteistyöstä tämän nuoren hyvinvoinnin kohentamiseksi. No, mitä sitten tehtiin ja miten se moniammatillisuus näkyy sitten tämän nuoren kohdalla? Puhuin aikaisemmin, että silloin kun se painoprosentti ylittää sen 40%, niin silloin laitetaan niitä laboratoriokokeita, niin hänenkin kohdalla sitten laitettiin, katsotaan nuo rasva-arvot ja sokerit ja kilpirauhasarvot. Lisäksi tehtiin lähete ravitsemusterapiaan tuonne Exotelle, koska perhe koki, että hyö voisi siitäkin vielä hyötyä, vaikka paljon sitä tietoutta onkin. Sitten sovittiin yhteistapaaminen tämän koululiikunnan ohjaajan kanssa, ja siinä just tavoitteena tulee niitä yksilöllisiä tapaamisia ja sitten sitä seurantaa ja semmoista liikuntalukujärjestyksen tai tämmöistä liikunnan suunnitelman tekemistä. Ja etenkin perhe toivoi myöskin sitten sellaista säännöllistä seurantaa siihen painon kehitykseen liittyen. No sitten tässä vielä tulee myös se, että fysioterapeuttiopiskelijoille sitten ohjattiin, koska tällä nuorella on myös niskahartiaseudun pulmia ollut. Eli tämä on nyt semmoinen oikein niin kuin oppikirjamainen esimerkki siitä, että miten nämä kaikki yhteistyötahot lähestulkoon ollaan saatu mukaan. Ja miten tämä nyt sitten oli mahdollista, niin tietenkin niin kaikista niin kuin ensiarvoisen tärkeintä täällä on se oppilaan motivaatio. Eli tällä oppilaalla oli selkeä motivaatio tehdä näitä muutoksia ja ottaa sitä apua vastaan, mitä on tarjolla. Koska monesti se voi käydä niin, että meillä on, niin kuin olette tässä kuullutkin, että meillä on aika paljon näitä kaikenlaisia monialaisia toimijoita tässä, mitä olisi mahdollista, mutta sitten jos sillä oppilaalla puuttuu se motivaatio, niin sitten ne ei välttämättä sitten tule käytännössä toteen sitten nämä kaikki tukitoimet. Ja niin kuin sanoin, niin tämä prosessi on vielä kesken, mutta että alku vaikuttaa kyllä tosi lupaavalta. Ja sitten mikä tässä on myöskin positiivista on just, että me pystyttiin nopeasti reagoimaan tähän tilanteeseen ja että se perhe on mukana siinä. Eli tässä laajan terveystarkastuksen just lääkäriosuudessa, kun siellä on myös se perhe mukana, niin siinä on tosi tärkeää, että se perhekin on siinä motivoitunut ja sitten on sen oppilaan tukena. Ja sitten tämä tärkeä asia, että nämä tukitoimet, melkein kaikki mitä minä tässä niin toi esille, niin on yhdistettävissä siihen koulupäivään. Eli ne fysioterapeuttiopiskelijat on täällä ja sitten se koululiikunnan ohjaaja myös.